Susanna Saapunkin, pääset hiihtämään nyt kotimaisemissa, niin minkälaisilla fiiliksellä lähdet Rukan maailmankappiin? No, hiihän ensimmäisen kunnon kilpailun vasta sunnuntaina, niin jännittää kyllä sopivasti ja odotan kyllä innolla sunnuntain kilpailua. Miten kauteen valmistautuminen on sujunut? Kesä ja syksy on mennyt niin kuin suunnitelmien mukaan ja on pystytty toteuttamaan se, mitä on haluttu, eli ihan luottavaisin mielin. Millaisia tavoitteita olet asettanut tälle viikonlopulle? No, perinteinen on ollut mulla heikompi tyyli, mutta toivon, että pystyn tekemään niin kuin tasapainoisen hiihon, niin se riittää aika korkealle. Mitä tykkää tästä Rukan ladusta? Se kuuluu mun niin kuin yhdeksi suosikkiladuksi. Toki se tää on muokattu tuon aurinkorinteen takia, että se vanha latu oli paljon parempi.